tuli tiesi. Se pani kysymään, että kello oli 30. Mä ajattelin, että otetaan selvää. Vähän epäilen, voisin olla pikkuinen vetoista. No, saitko nauhalle? Jos ne hipaisee putken päät, niin voi muuta. Ei, jos se hipaisee. Pani suurin piirtein vielä. Joo, en mä lähde mitään huomioon sen enemmän. Onks jotain muita tota? Mitäs sun laitetaan kuin mitään? Tätä iso reikki. No just kiitti, mä puhuin kuvaa, miten jäykistä tää kunnon moottoripyörässä takaiskari. Täältä näin, panna. Tuosta saadaan alas ja ylös. Sitten se voidaan hakea esiasetukset, ykkönen tai kakkonen. Joo. Se on normi. No, laita kaksi. Paljonkohan se nyt on? Se nostaa sitä jonkun verran, kun se on lämmin. Joo. Mitä se Jussi jukkaa? Uni! Laita kypärä päähän. Ente! Ente yleensä kypärä. Ota kuitenkin kypärä. Hän on niin selkeä vai? Joo. Mihin sä meet? Ton idiootin kyytiin pitäis lähteä. Millä te meette? Millä te meette? Grillille syömään tai jotain. Grillille syömään tai jotain. Niin. Hän nousi. Joo. Tuota se sanoikin, että niin se voi ottaa kiinni. Se on sitten ottaa. Niin. Tää asia, että mä en näe se, että se on jo paskapuolta. Hurjan näköinen. Hurja peli. Onko vielä ehjänä silleen, että voi vielä? Kokeile ihan kerta vielä. Kerta vielä. Suoraan. Kriittinen vaikka se lähtee saatana kaatumaan, niin vetää se takaisin siihen, että se pysyy sitten vielä ansassa. No niin, eli kysymykseen on vastattu. Kyllä se keuli. Kiitoksia. Ei mitään, ole hyvä. Vielä.